Ei kun anna tänään käydä tähän puun päälle. Tulellako ne käydä? Mitenkä sinä suosun? Nokkana me kumpparin. Nyt lähtekö? Ei lähe. Tökkää sitä selästä. Ei mitään. Nyt. Minä jäin itse jättänyt missä. Hei. Tehdäänkö niin, että tuolta se lapio tänne? Ei kun... Mätkätä sillä jalka vielä poikki, niin siinä että ooo. Nyt molemmin puolin. Nyt. Ei se vaan lähe, se on niin jumis. No toinen jalka ekan. Ihan me ollaan kuin heitin ryhmä jumissa tuossa. Ota kaikki vielä tuo. Ei varmaan, hyvä. Meiltä mattaa kuvaa. Tässä on heitin ryhmä 09. Tasatkaa vähän lisää ja painakaa. Tää hörppäs niin paljon vettä tänne kumppaniin. Ei pakko tuottaa tähän jalkaan tänne kumppaniin. Lukee pittuushyppyä. Paa siihen lapion päälle. Paa se lapio siihen. Pittuushyppyä. Kuka ottaa pisimmälle? Niin uppua niin. Paa se lapio siihen ja astu sen lapion päälle. Niin, nyt on katsottu, että kuka uppaa syvimmälle. Niin. Meiltä mä antaa se kahvilipuu siitä vuoteen. Ei, mutta niin oikeesti. On se nyt se arvoinen, että se kahvilipuu voi antaa. Viitasta ei enää naurutekaan. Jo tuoteeseen naurata ei kestä. Ei, mä en halua kaatua tänne. Vittu saatana Se on mun kumppani siellä jumissa. Joo, mä tiedän, että se on siellä jumissa. Ei kovin. Ei. Kaivoppa vähän. Kuva. Nyt ottaa toiselta kumpparin, kun se Laita sulle se tuolta, koneen, niin minä lähetän sulle samaan tien. Joo. Kohta saa tänne jalat on viitä. Ei kun pittuushyppyä, kato niin tuohon. No se repiänsä. Ota sillä rautakangella. Kumpparista läpi. Kumppari irti. Joo, mä sanoin, eikö säkin ollut sanonut, että ei tarvi vetää pari kaapelia? Lähdetään kyllä kaikkea. Se on minun kumiikin. Joo, mäkin just olin tulossa samaa sanomaan tuolta, kun No mä hyvä, menin. nyt hyvä. Jälkeen tuli se ajo. Hörppä toinenkin vettä. Innos. Nyt on kylmää tämä vesi. Nyt tulee. Hais se niin pahalle vielä. Niin se onkin. Katsotaan sen polveen myötä. Kolmas äiti. Kolmas äiti, ei vaan mitään. Koska me saadaan ruokaa? Ei oo tietoa. Me on oikeesti tutkittu homma, että kolmas äiti. Se on paras. Liitänä kato tänne. Lokke pittu. Nyt vaan vähän suupolveen. Onko se ihan märkä? Vittu tää pysäytti tän kun meidän sakko loppuu, niin jatka. Sen tulee sellainen... No niin, seuraa. No niin,